mä oon Anmari ja mä teen pohjaa kakkosta. Moi, mä oon Kata ja mä oon taka-ihminen. Mun nimi on Minea ja mä teen Saidiin. Ja mä oon Sofia ja mä oon Minean pääpohja. Mä oon Milla ja sit mä teen takamiestä. Mä oon Miran takamies. Ja mä oon Krista ja mä teen sivupohjaa. Mä oon Nele ja mä teen pääpohjaa. Mä oon Milja ja mä teen takarii paitsi pyrtseispohjaa. No nyt on vasta alkanut siis hahmottua tää itse kokonaisuus ja on tuntunut ihan niinku siis hyvältä. Tai että tää on ollut eka leiri, mikä niinku on tuonut vähän sellaista niinku meiningiä tähän hommaan. No tähän asti on ollut sille aika rankkaa, kun on ollut, oli oman joukkueen kisakausi ja muuta, niin sit on pitänyt tosi paljon päällekkäin treenata silleen kahteen, vaikka ei löytää aikaa ja muuta. Mutta siis muuten tosi kivalti, että on tosi paljon jotenkin niin semmoista uutta kaikkea ja paljon motivaatiota ja muuta, niin sit tosi kiva. Oppii joka leirillä uutta ja myöskin niissä omatoimisissa treeneissä. No aluksi musta tuntui, että oli niinku paljon enemmän paineita siinä treenaamisessa, mutta musta tuntuu, että nyt se on niinku, että ne paineet siitä niinku niistä juttujen tekemisestä on laskenut. Että nyt on ehkä enemmän, niinku, että se on niinku fyysisesti raskasta vaan, että ei jännitä enää niin paljon se itse juttujen tekeminen. No on alkanut vähän realisoitua se, että me oikeasti mennään kisaan. Ja että niinku, et tää on se ohjelma ja tää on se joukko, miltä mennään sinne. Mutta on tuntunut tosi hienolta päästä treenaamaan näin tason joukkueessa tai näin hyvien muiden joukkueenlaisten kanssa. Se on kiva, kun on niinku ns. Uusi joukkue, niin. Minkä kanssa saa treenaa ja sitten se on tosi palkitsevaa, vaikka se onkin rankkaa. Tuntuu koko ajan niinku konkreettisemmalta koko tämä projekti ja silleen, että et just nyt se keskittyminen ei ole ehkä enää siinä, että et mikä se niinku, et pääseekö sinne matolle ja mitä siellä tekee, vaan niinku nyt voi keskittyä just niihin juttujen tekemiseen. Ja sika kiva tehdä kaikkia uusia juttuja, mitä ei pääse niinku normitreeneissä tekee. No täällä on eri valkut, niin se tietenkin vaikuttaa paljon treenitapoihin. Toimintatavat muutenkin ylipäätänsä on, ja kun on uusia ihmisiä, niin ei kaikkia vielä tunne, niin yleensä omassa joukkueessa tuntee sen yli puolet, jos tulee uusia mukaan. Niin. No me treenataan stunttiryhmittäin vapaa-ajalla ja saadaan sopia treenit silloin, kun halutaan pitää ne. Ei ole mitään tiettyä kaavaa, mikä sopii mulle paljon paremmin. Eli voidaan päättää treenata vaikka 7 aamulla tai 11 illalla, jos huvittaa. Ja se on tosi kiva. Tässä pitää ottaa paljon enemmän itse vastuuta niin siitä, miten treenaa. Et just kun me ollaan treenattu sen ryhmän kanssa niin kuin omatoimisesti omalla ajalla. Ja sitten kun pitää, niin kuin, jos me halutaan treenata jotain pyramidia, niin sit pitää koko pyramidi niin kuin ite. Niin ehkä, niin. Ei se välttämättä niin kuin silleen, se sit treenaaminen on ollut kauhean erilaista, mutta se niin kuin sen aikatauluttaminen, miten niin kuin treenaa. Koska stunttiahan me pystytään treenaamaan niin kuin 3-4 kertaa viikossa, mutta sitten kaikki niin kuin pyramidit ja muutenkin silleen, että pääsee treenaamaan sitä kokonaisuutta, kun usein ei ole sitä koko mattoa käytettävissä, niin sit pitää vähän silleen säätää siinä. Tosi semmoista vapaata ja pystyy niin kuin tai niin kuin, sit se jää omalle vastuulle se treenaaminen, mutta mun mielestä se on tosi kiva kuitenkin, koska kaikki on täällä niin motivoituneita, että ei se ole mikään ongelma, että pitää itse sopia ne. Joka leirillä huomaa, että niin kuin on enemmän niin kuin yhtenäinen sen joukkueen kanssa, että ei ole välttämättä niin kuin enää sitä alkukankeutta niin kuin ekoistreeneissä, vaan että ollaan heti niin kuin maajoukkueena ja niin kuin yhdessä tehdään. Joo, ja kaikki tuntuu enemmän kavereita nyt. Koska aluksi ne oli vähän silleen, niin kuin, että oli ne seuraleimat kaikilla, niin nyt ollaan vähän niin kuin yksi joukkue. Miten on ollut, niin kuin, kaikki on tullut kuitenkin kilpailevista joukkueista, niin sitten yhtäkkiä me ollaankin yksi kokonainen joukkue. Ja sitten on oppinut tosi paljon kaikista niin kuin, muiden seurojen periaatteista ja muista joukkueista. Ja sitten ei ne olekaan enää sellaisia niin kuin pelottavia ihmisiä, mitä yleensä aina ajatellaan katsonut vastaan silleen, oh. Just ne uudet tekniikat ja sen toisten joukkueen sisällä. Niin, ja saanut tosi paljon kaikkia neuvoja, se on ollut sika siistiä.